Se on siellä oikealla ylhäällä. No nyt joo, toi, itse asiassa toi oli ihan hyvä, koska nyt on luhari, toinen luhari, ole hyvä. Jes, jes, jes. Tää kyllä voisi olla garka. Tää voisi olla garka. Kyllä, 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 kyllä. Juu, juu, tää on garka. Tää on garka. Tää on garka. Aivan varma garka. Nyt siihen. Tää on garka. Jos nyt trollas tämän. Ei trollon, on garka. Pakko olla. Siis eihän sen pakko olla, mutta ei vittu, trollasko. Trollas. Sillä lailla. Startti oli kyllä niinku aika unelma, mutta trollas. Janne Vilma, kiitos. Janne, ei mitään. Kiitoksia itsellesi, että tulit tänne. Kiitoksia. Ja jos ei hirveästi tuota hankaluuksia ja haluat jatkossakin nähdä live-lähetyksiä ja videoita, niin arvostan suuresti, jos tilaat kanavani. Kiitoksia. Ja kaikille muillekin. Kiitoksia, jos tilaatte kanavani. Kiitoksia tosi paljon. Herra jestas tota wildien määrää. Katsokaa. Mitä? What? What? Mulla meni aivan ohi. Näittekö äsken? Näittekö? Mitä? Pikkusen oli wildeja. Ihan snadisti. Jaha. Mitähän tää nyt oikein touhua tää peli? Näittekö tuota wildin määrää, paljonko oli wildeja? Huhhuh. En oo noin paljon nähnyt. Anna mennä. Kyllä, kyllä. Hyvä, hyvä, hyvä. Anna mennä. Juuri näin. Lisää herkkua. Kyllä, kyllä. Rullaa. Jep, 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 jep.